suurella sydämellä meillä on hauskinta. Stadi Mimmit on HIFK Footballin eli Helsingin IFK on naisjalkapallojoukkue. Meillä on monta erilaista joukkuetta, mutta Stadi Mimmit on tavallaan yksi yläkäsite. Alkuperäisenä tavoitteena oli perustaa yksi jengi, mutta sitten yksikkiä meillä onkin 4 jengiä. Kuvaile Stadi Mimmejä yhdellä sanalla. Ei mulle tule mitään muuta kuin punainen. Kuvaa kaiken sen niin kuin intohimon ja tekemisen ja kaiken. Punainen. Stadi Mimmit, meitä tosiaan piti tulla yksi, mutta meitä on nyt jo 4. Ja ensi vuonna tulee tonne vielä lisää. Eli ajatuksena on nimenomaan se, että eri taitotasoisille pystyy järjestämään toimintaa saman ryhmänä, että voidaan tehdä silti yhdessä asioita. Meillä on ihmisiä, jotka on pelannut vuosikausia, jotka treenaa tosi tavoitteellisesti ja haluaa eteenpäin. Ja sitten meillä on ihan aloittelijoita, jotka ei ole ikinä aiemmin edes koskenut palloon tai pelannut mitään pallopelejä. Eli nimenomaan haluttu mahdollistaa se, että kaikkien tasoiset naiset pääsee pelaamaan Stadi Mimmeissä. Stadi Mimmeissä treenaaminen on lähtökohtaisesti hauskaa. Me käytetään hashtagia, meillä on aina hauskinta, joka on IFK:ssa muutenkin. Mut haluttiin nimenomaan sitä, että aikuisella iällä naisporukassa nimenomaan pidetään hauskaa, että heillä on kivaa.